Suomen kesä ja itikat. Täältä löytyy vaan Suomen maastossa monenlaisia mökkäröitä. Karvakinttaakin on jäänyt, on lähetty niin paljon. Siinä on joku pieni mökki. Pieni kömmänä. Käydäänkö kurkkaamassa? Täällä pitää vähän varroi olla, kun täällä on lahonnut jo kynnykset ja kaikki. Täällä on komiaa väriä. Kyllä mä näistä väreistä tykkään. Ne on komiaa keltaista on käytetty. Täällähän haisee kohtuu hyvää. Taas sitä oppii jotakin, niin se taskulamppu. Aina ne homma meikäläiselle. Joo, tästä täältä oisikka. Vaaripullo. Kyllä mä sanon, että tämä mökkärö on kanssa sen verran iäkkäämpää, että ei tuokaan vaaripullo ihan tätä päivää ole. Ainakaan mun mielestä. Saadaanko me tänne mitään näkyy? Kaggababeria. Jonkun näköinen hyllykin on. Ei täällä ihmeitä oo. On täällä pikku työkaluvarasto kuitenkin. Siinä olisi vasaraa ja lankanaulojakin olisi isona. Siellä on joku pesin. Hyff. Äkkiä kiinni. Tuo on tuo uunikomien näköinen. Onkohan se Husqvarna? Oi on. Oho. Onhan täällä kavereita. Ainahan niitä on. Eikä sille kylmä tullutkaan ei oo. Uunipuita pistetty. Mutta. Suljemaan ovet takaisin ja annamme möki olla omia oloja. Morjes.